Terve. Pitkä vuosi meillä kaikilla takana. On ollut vaaleja ja vaikka mitä ja töitä on tehty. Vielä loppurutistus ennen kuin tämä vuosi alkaa olla pulkassa. Sitten tammikuussahan meillä tulee presidentinvaalit. Se tulee olemaan kova rutistus ja uskon, että lopputulos tulee olemaan tosi hyvä. Syksyllähän meillä on sitten kunnallisvaalit. Mutta ennen kuin näihin mennään, niin rauhoitutaan joulunviettoon. Hyvää joulua ja rauhallista uutta vuotta.